Lämpimästi tervetuloa Open Doorsin Kristittyjen vainot tänään -ohjelman pariin. Minä olen Miika Auvinen ja mulla on ilo ja kunnia pitää vieraana tänään Pekka Simojokea. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Me oltiin jonkun aikaa sitten yhteisellä reissulla jälleen kerran, tällä kertaa tuolla Nigeriassa. Kerro vähän Nigerian tilanteesta. Se on ensinnäkin tietysti iso maa, mutta mikä siellä on kristittyjen tilanne? Open Doors tekee siellä työtä, mutta miksi? Mä oon vähän jäänyt kiinni tähän Afrikkaan ja sun oli helppo soittaa, että Pekka, lähetkö Afrikkaan? Afrikka, siis Nigeria oli jotenkin kauhean tuttu ja tuoksut ja ihmisten lämpö ja kaikki tämmöinen. Mutta siellä jotenkin siellä pinnan alla oli jotain semmoista uutta, jota mä en ole aikaisemmin Afrikassa kokenut. Etenkin sitten siellä pohjoisempana, missä me oltiin, niin siellä kun jotenkin tajus sen kristittyjen todellisuuden ja että tämä oikeasti on näissä maailman valtioiden joukossa, niin yksi niistä, jossa kristittyjä vainotaan eniten, niin se kyllä tuli sitten aika lailla kohti siellä. Että kun Nigeriasta palattiin, niin tuntui, että pää oli sekaisin ja ei ole oikein vieläkään toipunut siitä kaikesta, mitä näki. Ja ajatus siitä, että siellä tosiaan on niin kuin vaarallista olla kristitty, niin kyllä se tuli aika selväksi. Nigeria on hyvin vahvasti kahtia jakautunut. Siellä tosiaan Etelä-Nigeriassa kristityt on enemmistö, hyvin vahvoja isoja seurakuntia, paljon kristittyjä, noin 100 miljoonaa kristittyä Etelä-Nigeriassa. Keski-Nigeriassakin on paljon kristittyjä, mutta sitten Pohjois-Nigeria on pääosin muslimialuetta, aika köyhää. Ja 12 osavaltiossa sharia-laki, islamilainen sharia-laki voimassa. Ja Keski-Nigeriassa viime vuosina on käyty Pohjois-Nigerian tavoin hyvin verisiä yhteenottoja kristittyjä vastaan. Miten tämä väkivalta esille, koska Nigeria on tilastollisesti itse asiassa tällä hetkellä maailman väkivaltaisin paikka kristityille. Miten se näkyy näissä ihmisissä ja mitä kohtaamisia sulle jäi mieleen niiden ihmisten parissa, joita nähtiin? No esimerkiksi pelkästään siinä, että koskaan ei Afrikassa aikaisemmin, kun olen eri maissa käynyt, niin ei ole tarvittu aseellisia turvamiehiä mukana. Se, että siinä istuu armeijan kavereita konetuliaseiden kanssa, niin kertoi jo jotain. Ja siellä kun mentiin, meidän sitten niin kuin ne isännät siinä, aina siellä täällä, niin kertoi, että täällä tapahtuu sitä ja tässä kylässä tapahtuu sitä. Ja katsokaa tuolla, tai tuolla on näitä palaneita poltettuja taloja. Niin kyllä se niin kuin aika niin kuin hiljaiseksi veti. Kyllä. Nigeriassa siis tällä hetkellä 14 kristittyä tapetaan joka päivä uskonsa tähden. Ja se on meidän vaikea käsittää. Suuri määrä kristittyjä myöskin kaapataan. Miten tämä vaikuttaa kristittyihin siellä ja miksi tämmöistä tapahtuu? Se on jotenkin niin surullista ajatella, että siellähän kuitenkin 100 vuodet kristityt ja muslimit eläneet niin kuin naapureina. Ja samassa kylässä on kristittyjä ja siellä on muslimeita, mutta sitten jotenkin nämä viime vuosikymmenien tämä kehitys, joka me nähdään vähän muuallakin. ISIS, Hamas, Boko Haram, Itä-Afrikassa on omat, niin jotenkin tämmöinen radikaali ääri-islam on alkanut levittää lonkeroita ja se on saanut aikaan sen, että sitten on alkanut veri virrata. Ja kyllä ne kaikki tarinat mitä kuultiin, niin yksikin olisi riittänyt. Että kyllä tuntui aika hurjalta kuulla, miten tavalliset ihmiset kertovat, että miten heidän perheelle oli käynyt ja miten heidän talonsa oli poltettu ja miten he oli joutuneet lähtemään pois niin kuin omasta kodistaan. Niin sitä melkein niin kuin turtui jo siinä. Että niitä tuli niin paljon ja se oli niin normaalia siellä. Että kyllä se on vielä yhtä massaa meikäläisen päässä. Mä jotain kerroin esimerkiksi kotona. Niin poikani sanoi, että isä, älä kerro enempää, että ihan kauheita tarinoita. Joo. Lea Sharibu on yksi näistä Nigerian kaapatuista
joka ei ole vieläkään palannut kotiin. Hänet kaapattiin Dapchin kylässä helmikuussa 2018 ja hän äitinsä Rebekka kertoo tässä oman tyttärensä tilanteesta ja sen herättämistä tunteista. Dear Leah, ni ce mamanki Leah. Ina mika miki gaisuwa a cikin sunan Yesu, amin. Ina mika godiya a duk inda kike. Allah ya kare ki. Mu ma muna miki addu'a dare da rana. Leah Sharibu was kidnapped in February 2018 at the age of 14. She was taken with over 100 other girls from her school in Dapchi in the north of Nigeria. The children were abducted by the notorious fighters of IS, West Africa Province. After 1 month of negotiations, all the girls were released, except one. Bayan da an aje su, kowa ya je, ina gudu na je sai suka ce Leah ba ta ciki. Ba a kawo Leah ba. Na je na tambaye mutanen da 'yan matan da suka dawo, sai na tambaye su na ce ya aka yi aka bar Leah a can. Suka ce lokacin da aka tara su za a kawo su, sai suka ce wane Christian a cikinku. Sai tana kokarin daga hannunta, sai suka ce kar ta daga, ta su ce dukka su musulmi ne. Sai ta ce a'a, sai ta daga hannunta ta ce ita Krista ce. Sai suka ce to tunda ke Krista ne sai kin karbi kalmar shahada kafin nake shiga mota. Sai ta ce ita ba za ta karbi kalmar shahada ba don ita ba musulmi bane, ita Krista ne. Sai suka ce to tunda ke ba za ki karbi kalmar shahada ba, to ke ba za a tafi da ke ba, za a bar ki a nan. Sai ta ce to ita kam ta yarda ba za ta zauna a nan don gaskiya ba za ta iya ta karbi kalmar shahada ba don ita ba musulmi ba. Since then, Leah has been with her abductors. Reports from witnesses indicate that she's been married off to one of the commanders, and even that she's given birth to 2 children. Abduction has become a profitable business in Nigeria. Thousands of Nigerians are kidnapped annually by different actors. Islamic radicals kidnap Christians as well as moderate Muslims, but Christians are their preferred targets. As a rule, they treat Christians far worse than Muslims. Please pray for our brothers and sisters in northern Nigeria. They fall prey to all kinds of discrimination and violence. Abduction is only one of them. Pray for their protection, and pray that the new Nigerian government may find new ways to take care of its citizens. On May the 14th, Leah Sharibu will turn 20. Let's pray that she will be freed soon. But while she remains captive, pray that she will experience God's grace and encouragement daily. Gaskiya ni a yanda ta yi na yi mata godiya. Yanda ta tsaya wannan na ji daɗi sosai. Kuma muna mata addu'a in Allah ya yarda ba abin da ya fi karfin Allah. Wata rana za ta dawo. Ina roƙonku ‘yan uwa a cikin Kristi, kamar yadda kuna yi dama ba a bari ba, amma ina roƙo har yanzu a ci gaba da addu'a. Ubangiji ya kubutar mana da ita a cikin sunan Yesu. Na gode muku. Näin siis Leah Sharibun äiti Rebekka. Meillä oli mahdollisuus, Pekka, tuolla tavata Rebekka ja kyllä hänen kasvoista ja silmistä näkyy se suru edelleen, ainakin mulle se tuli vahvana läpi siinä hänen kohtaamisessa, mutta toivo eli. Ja mua puhutteli se hänen rukouspyyntö. Se oli se, että jatkakaa edelleen rukousta, että Leah voisi päästä vapauteen, jotenkin päästä karkaamaan. Mulle jäi mieleen siitä, hän sanoi, että häntä lohduttaa psalmi 23. Kyllä. Herra on minun paimeneni, että hän niin kuin, se oli hänen lohdutuksensa. Mehän nähtiin myös muita ihmisiä, jotka oli joutunut kidnappatuksi. Esimerkiksi siellä
pakolaisleirillä. Siellä muiden mukana istui siellä maassa tyttärensä kanssa semmoinen keski-ikäinen nainen. Ja kävi ilmi, että hän oli ollut 7 vuotta Boko Haramin vankina. Kyllä. Tarinahan on tietenkin pitkä, mutta Boko Haram oli hyökännyt kylään. He oli sitten menneet pakoon vuorille. Ja noin viikon verran he oli piileskellyt siellä luolissa lasten kanssa. Lapset oli sairastunut ja itkenyt. Ja lopulta he ei pystyneet enää sitten piileksimään ja he oli joutuneet sitten kiinni otetuiksi ja viety sitten sinne Boko Haramin alueelle. Välillä eläneet sillä, että syöneet lehtiä ja ruohoa. Jossain kohtaa hän sitten sai ihan pienen palstan, jota sai sitten viljellä. Siellä vankeudessa, Niin, panttivankeudessa, mutta koko ajan niin kuin kauhean tarkasti heitä vartioitiin. Ja sitten, jos sä et totellut, niin sai 100 raipaniskua tai jollain kepillä lyötiin. Ja yksi, mikä jäi mieleen, että heidät pakotettiin sitten aina, kaikkien piti tulla katsomaan telotuksia, lapsia myöten. Ja jos itkit siellä, niin sait raipaniskut samalla lailla, kepiniskut, mikä se olikin. Ja hänen tyttärensä, kun tuli 14-vuotiaaksi, otettiin pois ja naitettiin jonnekin. Ja toinen tytär, sama tilanne, taas 14-vuotiaana naitettiin jonnekin. Näille Boko Haram-taistelijoille. Niin. Joo, kyllä. Ja lopussa sitten hän päätti, että hän lähtee. Ja lähti pakoon. Ja hän pääsi onneksi pakoon. Niin. Ja hän sanoi, että todennäköisesti se merkitsi sitten, että hänen tyttärensä kenties hakattiin siellä, koska äiti oli kadonnut ja päässyt karkuun. Mutta hän ajatteli, että minun turvani on Jumala, minä lähden ja jos minut saadaan kiinni, sitten saadaan. Mutta ei minulla ole mitään muuta kuin mistä voin pitää kiinni kuin Jumala. Ja he oli sitten päässeet sieltä pakoon, tulleet sitten kaupunkiin. Ja eivät yöllä uskaltaneet mennä, ettei sotilaat ammu heitä, mutta päivällä menivät sitten ja pääsivät sitten taas niin kuin ihmisten ilmoille. Ja hänen suuri unelmansa on saada nähdä lapsensa, jotka on sitten vanhemmat lapset, jotka oli jääneet sitten ja asuvat sitten eri puolilla. Miehelle oli ollut niin kova kolaus tämä, että mies oli sairastanut ja kuollut. Ja hän oli niin onnellinen siitä, että hän sai asua teltassa tai semmoisessa pakolaisleirin hökkeli. Niin, se oli hökkeli. Siinä oli muuta kuin kattovaa. Mutta hän oli niin onnellinen siitä. Joo, juuri näin. Niin, kyllähän nämä niin kuin jotenkin tuntuu tulla Suomeen, jossa kaikki on hyvin, niin kyllä se on kauhean puhuttelevaa on. Kyllä. Tällaisissa olosuhteissa Open Doors siis tekee työtä ja sitä saatiin nähdä, että näille ihmisille noin 5 miljoonaa pakolaista tämän islamilaisen terrorismin myötä on vailla kotia ympäri Nigeriaa ja näiden parissa muun muassa Open Doors työtä tekee. Tällä kertaa joudumme jättämään tähän, mutta viikon päästä jatketaan juttua Pekka Simojan kanssa Nigerian matkasta. Sydämellinen kiitos seurasta ja muista edelleen Nigeriankin vainottuja kristittyjä rukouksissa. Moi moi!